They're playing basketball without that basketball. They're playing basketball without Now rapping basketball, number 1, Curtis Blow. Basketball is my favorite sport. I like the way they dribble up and down the court. Just like I'm the king on the microphone. So it's Dr. J and Moses Malone. I like Terve, mä oon Ile Vainio Rockin Hyönä Brothersista. Moi! Kiva päästä Dubrovnikiin. Helvetin hyvää tikkiin teidän kanssanne. Se on suurta juhlaa, mutta itse en tänään parkettia tuhlaa. Nimittäin olen joutunut Ruotsiin, voin sanoa, köyrimään laivaluotsiin. Miten tämmöinen on voinut tapahtua? Olemme siellä Kari Tapio muistokonserttikiertueella ja mulla on pallo kourassa ja mun piti tulla pelaamaan teidän kanssanne. Antakaa ystävät rakkaat anteeksi. Tämä ei tule koskaan enää toistumaan. 12 kerta koronakapissa on meistä jokainen yleensä siellä ollut, mutta minulle tapahtui tämmöinen alilyönti. Mutta ei sen kummempaa, kun tässä on rokonarpista ja vähän tummempaa. Koska joudun lähteä konsertoimaan Ruotsiin, operoimaan vanhaa kenttämies Luotsiin. Te olette mulle todella rakkaita. Tämä on ensimmäinen kerta, kun en ole päässyt koronakuppiin pelaamaan. Ja on siitä todella harmissani. Mutta voin kertoa, että Danny lähettää täältä teille terveisiä. Danny, joka ei pelaa koripalloa, hänet voisimme parketilla kaikki talloa, kun katsomme hänen papeliottiaan suurta kalloa. Hänellä on isot papeliotit ja helvetinmoiset olkatoppaukset ja hän on mukana kiertueella. Okei, otetaan pientä huumoria, mutta hän ei pelaakaan koripalloa. Okei, mutta hän on hieno taiteilija silti. Mutta Danny on legendaarinen taiteilija, joka kuuluu kanssa meidän hienoa konserttiyleisöön. Ja yleisö on artistina siellä on paikalla. Mutta todellakin rakkaat koripalloilijat ja ystäväni, siis ei edelleenkään Danny. Okei, mennään asiaan ja pannaan kohta pallon rasiaan. Nyt kertoisin, mitä on palkintona meillä tulossa. Meillä on tulossa hetkinen Van Halenin single. Oli jotenkin lipsahtanut jostain divarista. Tähän aloitamme. Yksikään koripalloilija ei voi jäädä ilman palkintoja. Ja näitä levyjähän voi kuunnella vaikka koko joukkue yhdessä. Kultakiekko 2, vahva valinta. Koskaan ei ole muuten tehty koripallosta omaa levyä, mutta annamme Kultakiekko-levyn sitten. Rockin Hyönä Brothers toimittaa joskus tekee oman kokoelman teistä kaikista, mutta lähdemme Kultakiekko-levyllä. Sitten se on mukava jollekin. Sitten otamme tosta Ilkka Vainion Ystävä risti. Se annetaan ystäville Ilkan sanoituksia ja lauluja. Siitä, niitä on mukava kuunnella aamutunneille. Vahvaa materiaalia. No, nythän siellä tulikin Tapio Liinojan Tumma yö-albumi. Tumma yö-äänite. Sen saa todellinen tsemppari, joka ei varmaan nuku tämän levyn jälkeen laisinkaan. Nimittäin Tapio Liinoja Tumma yö. Tämä on Syrkän Härän uskomattoman voimakkaan itseoppineen koripallojen oma äänite. Kannattaa tutustua. Legendaarinen Tapio Liinojan Tumma yö-äänite. Näitä on vaan muutama täällä juhlissa jaossa, loput saatte ostaa. Ja Tapio Liinoilta nimmarit, ne maksaa 100 €. Noin. Remun levyä tulee ehdottomasti vahvoille pelaajille. Remu, hardsport-mies, joka aina on vahva koripallon ystävä, nokkava takamies, aina iskussa. Remun levy kannattaa kanssa, joku tulee tämänkin saamaan. Ja sitten Ape Anttila valitsee lentävimmän naisen parketilla. Hän saa siivet musteessa runokirjan. Näillä me pärjäämme. Ja sitten meillä on Tapio Liinoja tulee luovuttamaan jollekin ansioituneelle pelaajalle Rockin Hyönä Brothers poletin. Eikä tässä vielä kaikki. Nimittäin nyt on kaikkien aikojen palkinto. Sen jälkeen alkaakin shoppailu. Täällä nimittäin on magneettinen ostospoletti.
ei mitään muuta kuin kassalle ja sen jälkeen materiaalia massalle. Nimittäin siitä se lähtee shoppausjuhla ja tämä valitsee itseoikeutusti Sörkän härkä Tapio Liinoja. Ole hyvä Tapio Liinoja. Mutta sitten täällä on vielä joka saa pääpalkinnon. Puisen legendaarisen pystin on ensimmäisenä saanut Teri. Sitten minä. Sitten minä. Sitten minä. Ja sen jälkeen Tumma yö Tapio Liinoja. Tapio Liinoja, Tumma yö. Tämä pääpalkinnon nimi on Kriki Kari Karjalaisen valmistama ja ideoima Koronakapin taiteellinen palkinto. Fruit Basket Partyn ohjelman ja taiteellisen tason eteen tehdyn työn sankarille. Ja tämä on erittäin jännittävä hetki, minkä ja kenet ja millä rahkeilla tämä seuraava pallosankari tulee saamaan tämän hienon palkinnon. Rockin Hönäpä Radiosin puolesta voin sanoa, te ette ole kukaan suolesta, te olette kultaa, ettekä mitään multaa. Viettäkää hyvää iltaa, rakkauden siltaa. Ensi kerralla koripallokentällä tavataan ja toistemme sydämiin ravataan. Ei mitään muuta kuin pallo pyörimään. Ole hyvä Tapio Liinoja. Tapio Liinoja, Tumma yö.